Harvest Moon, A Wonderful Life, Special Edition, enemmän lehmiä mitä voi nussia. Oh, hienoa, joku alkunäytön tynkänen, loistavaa, loistavaa. Siellä mennään ja... Lasketellaan lehmiä. Morsification kaikille teille ystäville. Joku sanoi mulle kommenteissa tuolla YouTubessa, että Rauski, pelaa Farming Simulator. Niin mulle tuli saman tien mieleen jumaan skekkaa, että mähän en olekaan koittanut noita uudempia Harvest Mooneja. Tääkin on tullut 2005. Tuolla kaverilla on muuten isot jalat verrattuna loppuun se muuhun ruumiin se. Ja mikä se sieltä tulee? Dogi. Äf. Oho, mä oon niin iloinen. It looks like we have some stray dogs here. Ne tulee syömään meidän lihat. Miten mä oikeestaan toki lemmikki? Voi jumalauta! Ja mä saan vielä kaiken lisäksi päättää, että kumman mä haluan. Haluan mä pointy eared one vai floppy eared one? Floppy. Otetaan floppy. Sinä olet se, mitä syödään sitten, kun mä epäonnistun siinä farmaamisessa, saatana. Is this name okay? En ole ihan... No, on se. Ei, mutta en mä voi sitä enää syödä. Sitten kaikki. Rauski söi dildo. Oh no! Tulee olemaan hyvin paljon hämmentyneitä ystäviä minun kaveripiirissäni. Saavat kuulla, kun Rauski söi dildon. Joku mä pääsen pelaamaan. Lehmä! I'd like you to give her a name. I'd like you to give her a name. No routing. Jaha. Fuck! Is that name okay? En mä usko, et se... Fuck! That's a good name! Eikö ne ole kysymys? Fuck! That's a good name. You've got to think of a name for the farm! En mä oo hyvä nimeämään asioita. No, ihan vaan siksi, koska pystyy. I'll be plowing the fields of your mom! Yes, it is. Että on taas mautonta settiä. Vitun sentas. Your mom farm, eh? What should I call you? Oh my god, kuinka monta asiaa tästä täytyy nimetä? Seuraavaks varmaan... Kiveksetkin kuvit. Faggot! Oh my god, pääsimme liikkumaan. So! Ei vittu. First person! How do I... Oh my god, mun tulee paha olla. Siis, tää on ihan hirveetä senssi täs. Mikä vittu se oli? Oh my god. The whiteness. The whiteness. Ei, ei. Haluan kuinka pois pääsen. Ja miks tää on inverted tää kattelu? Noni. Mitä? Mitä tapahtuu? Mikä tää on? Se on mun maalani, niin miksi mä pääsen sinne? Mikä tää on? Mitä on? Oh. Hei, dildo. Mitä siis?
Mitä se sano? Dildo is relatively healthy. Säs, toss vähän maitoa tulemaan. Yeah, take it, you bitch. Okei. Ja nyt mulla on maitoa. Hey, does anybody want some milk? I got some milk I can trade for knowledge of what the fuck I'm supposed to do. Mitä fit? En mä tajuu mitään tän. Sickle? Watering can? Minä mitään maata saa viljellä. Jos me varastaan toisilta farmeilta asioita. Voiks niin tehdä? Miks tää kamera on näin hirveä? Miks tää kamera on näin hirveä? Miks mulla on vaan ainoat optiot on vasen ja oikein? Miks mä vaikka katsoa alas ja ylös? Ja mikä vittu intiaaniteltta täällä on? Nyt on semmonen hippinuuskamuikkusmeininki, et voi veljet. Ah, siellä on kaupunki. Joo, hienoa, että näen myös sinne. En kai järjestä. Tää vittua mun täytyy tehdä! Hetkinen. Siis... Mikä ihme keskitysleiri tää on? Hey girl! Selja. Vihdoinkin mä löysin siidei. Okei, tomato. Kiitos. Pitääks sen kaivaa nää aina erikseen? Pitääks sen oikeesti? Pitääks sen kaivaa nää aina erikseen? Ei saata. Ei saata. Ei vittu, täs mene ikuisuus. Ei vittu, täs mene. Mikä vitu hippi siinäkin nyt menee? Miksi mä voi juosta tosta nurmikon poikki? Mitä tapahtuu tää? Hei! Se joku menee hermota. Hei! Nyt! Dude! Stop! No. Ei se voi waduinkään! Onko mä kasvatan kaikki mun paskat? Oh, musta tuntuu, että mä tein väärin. Mä oletan, että näin täytyy tehdä ensin. Näkö tää peli on, voi vittu. Ei se nyt niin raskasta oo, voi herra. No vois näköjään olla, jos sillä tää... EI! Siihen. No vittu. Mitä vittu? Ei sit tee mitä mä haluan. Sen tekevän... No, liiku! Se jää paikalleen! Se lyö väärän paikan. Ei. Tsemppaa nyt vähän edes! Come on! Ne hermot! Hei! Nyt jumala! Yes! Ei! Mitä me tehdään? Tomato. Tomato seed. Potato. Mikä on meikä potato? Potato seed. Potato seed. Now we're gonna use a watering can. Water. We're gonna take some turnip seeds. We're gonna put the turnip seeds right here. Tos sä rupeat valittaa mulle taas, mä voidaan sua mun jumalauta! Ka vittu se jätkää, se oli... Tervetuloa! Hei, tässä olis sulle tota... maa tila, minkä sä voit sit... Mitä sä voit hoitaa ja sillä... Älä kysy mihin ne tota aiemmat omistajat hävis tai mitään, et... Ne ei ainakaan oo tota... ruumissakeissa mun takapihalla. Mä etsin haudattu. Ei ne nyt siellä oo! Mä menen nukkumaan. Mä en jaksa tätä paskaa enää. Ai niin, vittu lehmä varmaan täytyy... kutsu sisälle, saatana. Mitä nyt tapahtuu? Eikö se... Mie?
Pitääks lehmät lypsää aamuin illoin? En mä tiennyt. Nyt tiedän. Fuck! Faggot's diary. Damn right. Bubbles! Is Bubbles that I'm seeing right now? Mikä guu? Mikä vitun guu? Mikä vitun guu? I'm gonna make a salad. Okei, tehdään salaatti. Mikä vitu saattis? Ahaha, nyt se sai ummetusta. Se on laktoosi intolerantti. Mä tein äsken salaatin kahdesta vitu maitotelkistä. Mitä vittua, Hessu? I don't like this game. I don't like this game. I don't like this game anymore. I just... Can I just fucking... Mistä nää kontrollit on näin paskat? Miks nää kontrollit on näin hirveet? Äiti, en halua olla enää farmari. Ihan oikeesti, mitä mä voin tehdä? Täällä ei oo mitään tekemistä! Oi! Näittekö? Eppinen kasvin kasvumontaas. Tjum, tjum, pam, pam, pam. Kiva, nyt mä voin tehdä jotain. En voikaan. Nope. Still nothing to fucking do. Mitä nyt? Mitä nyt tapahtuu? Nyt se näyttää mulle. Tää peli oikeesti näyttää mulle. Kun se laittaa ne vitu itemit paikoille. Onks se tosissas? Mikä? Mushroom, okei. Okay. EI! Miksi sä söit? Miksi sä söit? Mitä? Hello. I was thinking of something fun. Oh, that was fun! Mikä vittu tää peli on? Ota se kukka, haluan vain antaa. Kerätään vittu kukkia nyt sitten, saatana! Haluatko sä tän kukan? Ota. Why won't you love me? Missä se dildokin nyt on? Dildo! Get over here! Stupid dildo. Mitä kolmio ja ympyrä edes tekee? Ne on vaan tuolle nappulat vittu yläoikealla. Joo, et sulla on nää neljä nappulaa sun käytettävissä. Me vilkutetaan tässä neljässä olla saatana reppuun ihan vitun koko ajan. Et sori, rupee ärsyttää niin saatanasti. X on juusnappulaa. Mitä muuta se tarvii, mut me näytetään sulle ne mahdolliset nappulat, mitä sun keipärissä on silti! Hello, bebe. Muffy. I love you. What a pretty flower, what a present for me? That's right. Well, who knows if you thanks, I'll put it in my room. Cool. Yep. That just killed my boner. Kavittu sä oot. Holy shit! I'm researching energy. Maybe I'll show you my experiments. Miks tää kamera on näin paska? Why? Oh, what the f... What the f... What? What? Mitä pe... Mikä? Sit täällä on... Selittäkää! Miks täällä on? Mikä? Miksi? Mitä teen? Tälle? Tämä tässä, tämä asia! Mitä? Miksi? Goo, fuck you! Mä en tajua mitään.
Miksi täällä on Mr. T? No toivottavasti toi on ollut rasistista. Hi! Hi! Sen nimi on H-U-G-H. Please don't talk to me when I'm running. Kenen nimi? Kenen nimi on se ääni, miten mä päästään, kun mä paskalla? Mikä vittu sä? So you're faggot! Ajattelin, kun ei tästä maanviljelijän elämästä tuu oikein mitään, niin mennään vaan baariin. Drink to my sorrow, drink to my joy. Hei! Ooo, se tyttö on baaris töissä. Vittu, sulla on iso pää. No, this is Patrick. By the way, the best is my brother Cassie. Hey, are you Cassie? No, this is Patrick. Se sano! No! No, no, I'm Patrick. I wanna drink. Okay, what would you like? Mitä vittuana maksaa ihan homona? I'm enjoying life, yeah, sure. Mä menen ihan just viiltelemään sinne mun vitun toolshappiin. Also, mä voisin antaa tuolla sun tyttärelle nyt yhden kuken. Mä annoin sille yhden tänään jo. Onneksi ei nähnyt. Se oli just selkäpäin. I don't wanna seem too desperate, I mean. Pilluakin joskus saada. Sama paska uudestaan. Tämä peli on oravan pyörä. Miksi mä pelaan? Oikeesti. Kauan tossa menee? Mä ehdin oikeesti. Ihan siis valehtelematta käydä tässä niinku hakemassa jotain saatana juotavaa itse. Siis se tekee sitä joku vittu minuutin. Saan tehdä jotain. Oh! Minne mun... Mihe... Miks... Mitä mun... Miten... Mitä... Mitä? Pitäis nyt... Minne se mun... Hei! Tästä hävin nyt on. Miksi? Mitä on tapahtunut? Miksi on... Turpa kiinni. Miksi on tapahtunut sillä tavalla, kun on tapahtunut? Kuka on varastanut minun... ruokani? Minun piti syödä tänään. Halusin vain ruokaa. Olisin halunnut vain syödä vähän. Edes pikkiriikkisen. Mä vihaan tätä peliä. Tää ei oo hauskaa. Tän pelin pelaaminen ei oo mitenkään hauskaa. Tää on ihan hirveetä paskaa. Miksi asiat? Miksi puut? Miksi lankut? Miksi mitään? En mä tiedä. Näköjään paneminen maksaa 2500 kultaa tässä. Ja sä voit tilata ne sun kotiin. Onks sä tyttö vai poika? Yeah. Okei, sä oot poika. Mitä vittu? You want to smell flowers with me? Are you fuck? No. No, that's gay. No. Call in the cavalry. That... Se on sulla väärinpäin, hyvä ystäväiseni. Ne utari, että siellä on taaempana. Jeesus, se tekee kehari. Everything okay with my cow? Fuck! Normal, hyvä. Koska jos ton lehmällä tapahtuu jotain, niin... sit on farmi kusessa. Yksi vitun lehmä kärryy koko vitun farmiin. Mihin? Mitä? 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 Tästä lähti taas yksi roll. Why? Why does it fucking do that? Onks se vuoden ajasta? Mitä ne edes oli? Ne oli strawberry ja... Mikä se toinen oli? No nyt on kevät. Miksi mansikkaa sais keväällä? Vesimeloni. Miten vesimeloni sit kasvaa vielä? Sun nimi on Chris.
It's a trap! Mitä tapahtuu taas? Miksi mä tiedän? Se nukaati! Voinko mä ruveta hakkaa ihmisiä tän kanssa? Tehdään tässä semmonen hack and slash. Herra jumala! Huken nyö maane! Huekin nyö maane! Mamelukki kalaa! Älä vittu syö mun kalaa. Mun kalaa. Eiks se kala vittu? Hei, what you got there? Give me something. Moi. Got nice and warm. Moi. Mistä onks se niinku jo ääni, mikä sä päästät? Brad and Janet, you're fine. Moi! You know Brad and Janet? They're always here, flying around me. We're always together. Moi! Jesus Christ, mikä vittu kilari. Nyt pakoo. Moi! Moi! Ha, this finger, what I mean, Silva, what the fuck's happening to my FPS? First time this guy's seen a ball. Fuck, it's fine. Mitä? En näe sydämää, saatana. Crop shipping. Nope, no crops. Dang it, Bobby. I sell turnips and turnip accessories. Huh? Is that a fucking tomato I see? Dang it, Bobby! I know how to play a guitar. Can I play a guitar? Hei, nyt kun se lähti. Nyt kun se faijas lähti, baby! I wanted to see your face. I wanted to talk. Oh, well, we have to talk about it here. Wah! Wah! What just happened? I don't know, is it? Catching the fish at the speed of sound. Gonna eat them all up so I get my strength up. Tiny Colombo. Ay, Colombo! Oh fuck, it's that crazy guy again. I hope he doesn't see me. Watch it! Ah! It's my fish, you can't have it! Nuska muikkunen out. Jaguu. Aina vaan kuu. I can milk them 2 times a day, which doesn't make any sense. Joo. Tää on aika pitkälti se, mitä tässä pelissä tehdään. Mä en tiedä vieläkään varmaan puolenkaan tässä pelissä, mut... That's what you do. Eli tässä kasvatetaan kasveja. Syödään niitä, myydään niitä. Tässä kasvatetaan eläimiä. Sometimes in the morning I am petrified and can't fap. Onks tää peli tosissaan just nyt? Mä puhuin tuolle vittun pikku skidille. Nyt turpa kiinni se vittun kuun kanssa. Mä puhuin tuolle vittun skidille äsken. Se kysyi multa... Ei, se ei edes kysynyt, mut siihen tulee prompti. Open the shop. Yes, no. Mä painan yes. Mulla annetaan tällä vittun neliö. Joku vittun maton päällä. Ja mun pitää odottaa. Odottaa sitä, että tänne tulee jotain, niinku... Tää on ihan uskomatonta. Tää on ihan uskomatonta. Tää on ihan siin mä voin puhua tälle vituskidille. Ja se parkuu. Yep, done.